Joo, nyt vaihteeksi ei arvostella biisiä, vaan puhutaan siitä, miten minä arvostelen näitä kappaleita, millä perusteilla. Aloitetaan vaikka sanotuksista. Pop-sanat, yleensä minä kaipaan siihen jonkinlaista sisältöä. Se ei pakko olla jostain aiheesta, se voi olla ajatusvirtaa, mutta sen ajatusvirrankin pitää pysyä jonkun määritteen sisällä. Se ei voi vaan heittää ensin jotain syvän meren kaloista, sitten jotain avaruudesta, ellei siinä ole jotain aasinsiltaa tai jotain muuta koherenssiasiaa välittämässä sitä. Siis kyllähän se voi olla kappale, eli biisi, joka käsittelee vaikka sitä, miten aasinsiltoja rikotaan. Ja silloin toi on hyvä esimerkki, että miten kaukana nämä kaksi eri asiaa on, mutta jollei se ole se teema, jos sä vaikka puhuit ihmissuhteista. Ja jos et sä verrannut kahta eri tyylistä ihmissuhdetta, niin silloin toi on tosi huono asia käsitellä samassa kappaleessa. Näin siis voi pilata hyvätkin sanotukset, jos rikotaan liikaa sitä kaavaa. Ja mitä taas hyvät sanat kaipaa, niin on sitä sisältöä, on jotain, mikä pistää miettimään. Se ei ole ehkä vaatimus, mutta se on aina plussa. Sanat voi poppia siis pilata paitsi näillä irtonaisilla ajatuksilla, myös ajatusvirheillä. Tämä Jooga tältä Monaja-artistilta, tässä oli 12. jakso. Siinä oli niin hyvä esimerkki se, tämä, kun se sanoo jotain nännipihasta, että pysy pois mun nännipihasta. Siihen olisi käynyt niin hyvin aura, siihen Ariola, Ola ja Aura rimmaa ihan yhtä hyvin, joten miksi se käytti Ariola? Miksi se puhuu nännipihoista sen sijaan, että se puhuu aurasta? Nämä virheet pilaa biisin. Tämmöiset, mitkä jää, ne niinku huomaa heti ja ne jumittaa sun mielen, kun se vie niinku mielenkiinnon, se vie huomioon sit kappaleesta onkin muualle. Tämä harvoin on se, mitä kaivataan kappaleelta. Räppibiiseissä pilaaminen on useimmiten sitä, että on huonot riimit, jotka nimenomaan vie huomioon siitä kappaleesta. Sisältö voi olla ihan kunnossa, mutta jos riimit on niin huonot, niin sitä vaan miettii, että tässä on idea, että ne olisi voinut sanoa paremmin. Hyvä räppibiisi pysyy aiheessaan ihan samalla tavalla kuin poppiisi, mutta ehkä me vähän on tiukempi räppiisien suhteen, koska ne on sisältö- ja sanotuskeskeisiä biisejä useimmiten. On bilebiisit erikseen, mutta jos aiheena on bileet, pysytään sitten bileissä. Ei puhuta uhoamisesta. Uhoaminen ei kuulu siihen bile- ja juomameininkiin. Okei, juomameininkiin ehkä joskus, harvoin. Mutta se pitää tuoda tosi luontavasti. Sun pitää tavallaan selittää, mikä on se tilanne, missä sä uhot jollekin. Sä et voi uhota sille passiiviselle kuulihahmolle ja egoilla, jolle sulla on syytä. Jos sä pidät hauskaa, niin nämä räkäilyt ei sovi kuvioon selkeästikään. Sitten tausta. Pop-biiseissä, itse asiassa rap-biiseissä, kaikissa biiseissä arvostan tosi paljon monimuotoisuutta, vaihtelevuutta. Joko soitinvalinnat vaihtelee, tai melodiakulku vaihtelee, räppäreillä flow, kikkailu, vaihtelu, ihan minne tahansa sinkoileekaan, kunhan se on hillitty ja hallittu, tai tahallisin riitasointui. Me tykkään tahallisista riitasoinnista. Semmoinen ääni, joka ei sovi siihen biisiin, joka on irrallaan koko muusta kappaleesta, mutta kun se tulee oikeassa kohtaa, niin vaikka se ei ideana pitäisi mitenkään sopia siihen, mutta se sopii sitten kuitenkin älyttömän hyvin. Tosi hyviä esimerkkejä on dubstep-biisit, missä on erinäisiä elektronisia soittimia. Siihen ei pitäisi mitenkään sopia heille naisen lauluääni tai ne satunnaiset huudot, mitä ne naiset usein vetää dubstep-biiseissä välissä. Kiljahukset, karkahdukset, sun muut. Tai muut. Jossain dubstep-biiseissä on jotain miesten örinöitä sun muita välissä. Niiden ei pitäisi sopia sinne, mutta kun sä kuulet sen biisin, niin se ei tunnu samalta ilman sitä huutoa. Ne on riidas keskenään, mutta
se riita on niin kauniin kuulosti yhdessä, niin näitä minä arvostan tosi paljon. Mikä taas voi pilata tämän hyvän taustan, on yksi toikkosuus, se, että se on muuten latte ja tylsä, tehoton esimerkiksi. Hyviä esimerkkejä huonoista taustoista, mitkä on tehottomia tylsiä ja taustaksi taustalle, on liian vanha aikakoneelta, ihan tässä viimeisin BBC, niin ei. Jos tekee taustan, niin siihen voi vähän panostaakin. Se ei tarkoita sitä, että sä voit rämpiä kitaraa. Siis semmonenkin kappale voi olla hyvä ja toimiva, jos sen päälle rakennetaan oikeasti sitten koko muu biisi. Mutta jos sulla on jo sanat valmiina, ja sä haluat lausua ne johonkin, niin sitten jotain muuta kuin se kitaran rämpytys ja pari naista laulaa kuorossa taustalle. Niillä elementeillä voi kikkailla paljon enemmänkin, niin ei vaan tarvii jäädä sinne taustalle, you know. Tausta voi myös pilata siten, että se ärsyttää liikaa. Vähän niin kuin me sanoin noista sanotuksista, että esimerkiksi joku räppäri tai pop-laulaja sanoo jotain hassua, jota se jää jumittaa liian pitkäksi aikaa, joka vie huomioon siitä biisistä. Samalla juttu soittimilla ja melodioilla, jotka ei vaan toimi. Ne ärsyttää liikaa, ne nostaa jonkun tunteen, mikä ei pitäisi kuulu siihen biisiin millä tavalla. Jos se biisi herättää tunteen, joka liittyy siihen biisiin, se on hyvä. Mutta jos biisin tarkoitus oli herättää vaikka lämpimiä hempetunteita, mutta ne tekee jonkun niin ison mokan soitin tai sanotusvalinnoissa, että se vie sun huomion, silloin on menty pieleen. Tätä tunnelmapuolta on vähän vaikeampi avata. Vähän mitä me sanoin näistä, että mitkä asiat ärsyttää biiseissä, sanotuksissa tai taustassa, niin sehän on sitä tunnelmapuolta. Se on se, miten se on sovitettu, miten se on saatu toimii. Mikä on niinku taustalla ja tunnelmalla ero? Tausta on periaatteessa se, mikä kuuluu, mutta se tunnelma on se, mikä otetaan vastaan. Tämä on vähän niin kuin puheessa viestiminen. Kun minä sanon jotain, minusta lähtee ääni ulos. Tämä on se tausta periaatteessa kappaleessa, mikä lähtee minusta ulos. Mutta kun se toinen kuulee sen, se on se tunnelmapuoli, miten se ottaa sen vastaan. Käytännössä. Tehän sitä muuta voisi sanoa. Tunnelma on mukaan sitä, miten reagoidaan. Kaikki se selittämätön asia siinä välissä, tämän minun kuulijan välissä ja sitten sen kappaleen välissä. Se kun se on matkalla, ne sanotukset ja taustat minun kohti ja se mitä minä reagoin on käytännössä se tunnelma, mistä minä puhun noissa biiseissä. Sen takia minä puhun tunnelmaosiossa tosi paljon fiiliksistä ja siitä, mitä ajatuksia se kappale herättää. Ja niistä taustaideoista, mikä on ehkä ollut sen kappaleen takana, muu kuin mikä on suoraan selitettävissä vaikka sanotusosiossa. Tai jos ei se ole kauhean sanakeskeinen biisi, niin taustaosiossa. Että mikä on se ollut se idea. Se, minkä voi selkeästi sanoa, menee niiden alle. Mitä ei voi selkeästi sanoa niissä, menee tunnelman alle.